Näistä mustikan varvuista kerättiin mustikoita kesällä ja nyt näistä kuulemma tehdään joulukoriste. Mitä ihmettä, Auli, tehdään kepinpätkästä, ruukusta, rautalangasta ja mustikan varvuista? Niistä tehdään mustikkakuusi. Mä näytän sulle. Okei. Kepinpätkästä sä saat pullerungon ja sit sun pitäisi maalata tuota runkoa ruukkuun nähden niin, että sä näet, kuinka paljon keppi tulee jäämään ruukun sisään. Ja siinä samalla sä pystyt päättämään, että mistä kohtaa sä aloitat sitomaan mustikan oksia, eli kuinka alas se puun oksisto tulee. No niin, ja nyt alat sitten vaan sitoa noita mustikan oksia alimmaksi oksariviksi. Okei. Näistähän tulee vähän niin kuin hapunoksia. Näitä varpuja kannattaa varmaan muuten säilyttää ulkona, ettei ne kuivu. Joo, että ne muuttuu muuten hauraaksi, jos ne on sisällä. Ja sitten kannattaa huomioida tuossa mustikan oksassa, että yrittää hyödyntää sitä mustikan oksan luontaista taipumissuuntaa, eli sitoo ne oksat ulospäin, niin sitten tulee oikeasti kuusen muotoinen. No se on muuten totta. Miten saa muuten tämän rautalangan sitten piiloon? No sä laitat sen seuraavan oksakerroksen tuon rautalangan päälle, niin sitä ei näykään sitten enää sieltä. Noin näykkää. Joo, noin, ja sitten sidot nyt sen vaan taas siihen ympäri. Okei. Ja teet saman kierroksen koko sen puun ympäri. Tähän voi muuten varmaan kans käyttää ihan mustaakin rautalankaa. Joo, koska ei se niin paljon näy sieltä sitten siinä loppuvaiheessa. No niin, ja nyt kun sä oot päässyt tonne latvaan asti, niin sitten vaan kieputa tota rautalankaa tiiviiksi niin, että siitä tulee ihan semmoinen suippo siitä latvasta. Toki sitä rautalankaa jää nyt vähän näkyviin, mutta se ei mitään haittaa, varsinkin kun se nyt on tommonen vihreä. Niin, ei se siitä sitten näy. Joo. Niin, sillä tavalla kuusi on sitten valmis. Tuleeko sormet mukaan? Mä pelastan sut sit siellä keskeltä. Hyvä. No niin, ja nyt vaan pujottelet sen langan pään sinne mustikan varpujen sekaan, niin sitä ei huomaa. Miten tän saa sitten pysymään tuossa ruukussa pystyssä? No niin, sitä varten mä oonkin sitten käynyt tuolla pihalla ja kerännyt tuolta pihalta tällaista soraa ja hiekkaa. Mut sitten jos on nyt niin, että lumi on jo ehtinyt sataa maahan tai maa on niin roudassa, että sitä ei saa, niin sittenhän pystyy käydä hakemaan tuolta tai ostaa tuolta askarteluliikkeestä sellaista kuivaa oasissientä. Sitä myydään myös kukkakaupoissa ja sitten vuolla siitä sienestä semmoisen palasen tänne ruukun pohjalle ja sitten siihen toi kuusi on helppo tökätä. Sittenhän voi koristella tämän ruukun pinnan vaikka näillä ihanilla sammaleilla, mitä sä oot käynyt keräämässä. Tai Se vaikka sopii. jäkälillä tai jollain muulla, ihan vaikka luonnonkoristeilla. Tai sitten jos todella lumi on maassa eikä mitään enää tuolta luonnosta saa haettua, niin mä oon tehnyt tämmöisen oikotien ja koristellut sen joulupalloilla. Sitten tää on valmis. Sitten meillä on joulukuuset. Niin. Noniin! Hyvää joulua, Lotta! Hyvää joulua, Auli!